Pertti Anttila, Löysin rantein, veijariromaani. Kustantaja Nordbooks, lukija Jussi Wahlgren. Ensimmäinen luku. Nilin Vanttentalon pihan pohjoislaidassa könötti jalasmökki. Mökin sisällä olevalla sängyllä nukkua rojotti Arviiti. Peitto oli mytyssä seinänpuoleisessa kainalossa. Vasemmassa jalassa näkyi ruskea sukka. Peukalon pään kokoisesta reiästä kiilsi jalkapohjan paljas iho. Oikeassa jalassa oli illan vessassa käynniltä jäänyt vanha mokkanahkainen tossu. Arviiti näki merkillistä unta, ehkä sitä voisi kutsua painajaiseksi. 2 hahmoa istui hänen mökkinsä pöydän ääressä. Korttipakka oli keskellä pöytää hahmojen välissä. Viikate nojasi seinää vasten ja viereisellä seinustalla oli akustinen kitara, kielet kiharalla. Toinen hahmoista oli mustakaapuinen, kaljupäinen ja Kekkosen näköinen. Arviiti tulkitsi sen kuoleman enkeliksi. Vastapäinen hahmo oli selvästi vaaleampi. Se oli kovin rähjäisen näköinen, tupakka toisessa suupielessä, kuin kovia kokenut kulkuri. Irtohöyheniä näkyi lattialla. Niiden alkuperä jäi Arviitille epäselväksi. Jotenkin hän tunsi syvää sympatiaa tuota vaaleampaa, pitkähiuksista, päälaelta kaljuntunutta hahmoa kohtaan. Sillä oli samanlaiset suuret, paksusankaiset silmälasit kuin vastapäätä istuvalla Kekkosen näköisellä. Tarkemmin katsottuna Arviitista vaalea oli samannäköinen kuin Leskisen Juise. Unessa hän päätteli, että Leskisen näköisen täytyy olla hänen oma suojelusenkelinsä. Arviiti tunsi seisovansa suojelusenkeli Leskisen takana, tälle korttikihona. Kekkosen näköinen otti pöydältä korttipakan, jollaista Arviiti ei ollut koskaan ennen nähnyt. Pakan päälle oli kirjoitettu selvästi Arviiti Marttinen, hänen nimensä. Arviiti seurasi pelaajia tarkasti. Kekkonen paranteli hetken silmälasiensa asentoa ja hypisteli kortteja. Aikansa sekoitettuaan kortteja mustakaapuinen laittoi pakan kuvapuoli alaspäin pelaajien väliin pöydälle. Vaalea pitkähiuksinen kaljupää otti pakan päällimmäisen kortin. Hän katsoi korttia hetken, laittoi sen sivuun pöydälle ja otti sitten päältä seuraavan. Sen hän jätti käteensä. Vuoro siirtyi Kekkoselle, joka vuorostaan jätti ensimmäisen nostamansa kortin käteensä ja pisti toisen sivuun, Juisen hylkäämän kortin päälle. Poislaitetut kortit olivat kuvapuoli alaspäin niin, etteivät toiset nähneet, mikä kortti meni pelistä pois. Arviitista enkelit pelasivat 2 tuppia. Ennen kuin pakan kortit oli jaettu loppuun, Kekkonen sanoi, että jos Leskinen joutuu tuppeen, Arviiti lähtisi hänen mukaansa. Arviiti seurasi jännittyneenä, kuinka suojelusenkeli Leskinen tusautti tupakasta savut ja selaili hitaasti kädessään olleita kortteja. Ensimmäisessä kortissa oli tynnyri, jonka Arviiti tulkitsi 4. Toisessa kortissa näkyvä hahmo näytti sialta, tai ehkä se oli jätkä. 3. kortissa näkyi nainen, joka souti venettä. Nainen näytti ensin naapurin leskeltä, Tyylölän Veeralta. Arviiti päätteli kortin kuningattareksi. 4. kortissa näkyvä kuva oli sekava, kuin jokin sarvipäinen eläin, ehkä sittenkin risti 8 tai 10. 5. kortissa oli pakettiauto, jonka keulassa luki jotain, josta ei saanut selvää. Pakettiauto näytti naapurissa asuvan poromiehen autolta. Leskisen selän takana seisominen jännitti ihan pirusti. Juisen näköinen suojelusenkelin virkaa hoitava tarkasteli autokorttia kädessään pitkään. Pakettiauton kyljessä oli valkoisella reunustettu suuri musta risti, joka näytti kuoleman ristiltä, tai risti Kunkkusen täytyi sittenkin olla. Arviitille selvisi, että pakassa oli myös 2 jokeria. Jokerikortilla pystyi muuttamaan pelin kulkua. Leskisellä oli kädessään 1 jokeri. Toinen jokerikortti oli mennyt Leskisen valintavuorolla pois heitettyjen pinoon, kun tämä oli jättänyt soutajakuningattaren käteensä. Kaikki Leskisen kädessä olleet kortit ja jokerikortti olivat kuitenkin samaa maata, ristiä. Se tuntui Arviitista oudolta, eihän tuppipelissä käytetty jokereita, ja siinä pelattiin maista. Missä olivat Hertta, Ruutu
ja pata. Arviitilla oli tuskastuttava olo, kun hän näki Juisen kädessä olleet kortit, joilla tämä ryhtyi pelaamaan. Jos se ei osaa pelata ja pöljyyttään häviääkin, hänhän joutuu Kekkosen matkaan. Arviiti oli aina ollut poliittiselta aatteeltaan enempi vasemmalla. Kepulaisten matkaan hän ei olisi ikinä mennyt. Kekkonen tiedettiin hyvin taitavaksi neuvottelijaksi, joka sai tahtonsa useimmiten läpi. Arviiti päätteli, että Piru oli laittanut Kekkosen kykyjään ja taitojaan vastaavaan Manalan korkeimpaan virkaan. Mistä sitäkin tietää, vaikka Pirukin oli kepulaisia tai jotenkin maalaisliittolainen. Arviitia ahdisti. Hän yritti hädissään neuvoa ja sanoa Leskiselle, ettei noilla korteilla tuppia pelattu. Tai sitten niillä kannatti ramata, kun Leskisellä oli etulyönti puolellaan. Suojelusenkeli Leskinen ei korttikihoaan kuullut, vaan iski ensimmäisen tynnyrikuvallisen kortin pöytään. Arviiti korahti, heräsi ja tajusi olevansa kotonaan. Painajainen tuntui todelliselta. Hän vilkaisi pöytää, jonka äärellä ei kuitenkaan näkynyt ketään, ainoastaan nitropurkki tyhjän juomalasin vierellä. Arviiti muisti edellisen illan tuppipelin, jota oli naapurin miesten kanssa pelannut. Hän paranteli peittoa päälleen ja nukahti uudelleen.